Tervetuloa taas Fieren pariin. Mietin tähän kohtaan. Me oltiin kierrettyä kerran tuot ympäri. Mutta nyt me mennään tutkimaan lisää uudestaan. Joo, mennään tänne. Nyt on taas viikko aikaa, kun on viikossa. Naputeltu tätä. Jumissa tässä, mutta katsotaan tuolta, missä me nähtiin objektiivi. Ei. Sillä tuttuu screenshotti, kun se ei haluttaa. Oho, yritin ottaa nappi. No, meni jo. Oikein laitin kaksi, niin mitään havaintoa edes, mitä ei piti tehdä. Mä en muista. Minä piti... Jotain mä piti tehdä, mä en kyllä muuta muuta. Olipa yllättävää, että jotain piti tehdä. No ei se mitään. Tutkitaan. Jos löydetään. Kaikki katettu. Miksi me tultiin tänne? Niin joo, se oli se hissijumissa. Hissiinkin. Se piti niinku avata. Kontrollihuone. Joo. No moi tyttö. Saati kaivattu. Nope. Kaunis.
ihan pois vaan. Tuleeko vielä? Alkaa nyt tulla. Sopivasti junassa. Mitä? Tuossa on tommonen pitkä. Tietenkin varasta. Turha lelu. Se on ekan kerran varmaan kun peli se armor täällä. Se on aika paljon jos on. Sieltä on ihan sikaa. Mä en tiedä mikään miksi. Joo. Tässä on yli kaksi medipäkkiä. Ei mahdollista. No niin. Se kiersi sieltä aika ovella. Aika ovella kaveri. Ei se mitään. Kaikki hoidettiin. Taas kerran. Ihan hyvin meni. Omasta mielestäni. Ihan tarpeeksi hyvin. Onko se hyvää muuta? Ei.
Sitten piti olla lähes. Miksi on vielä täällä? Oi saatana. Ei leikitä sillä haulikolla. Moi vaan poju. Leikitä ei mekin haulikolla sahaa. Edustaa sen tai jännä. Tänä me euroon pitää mennä, kun mennään tänne. Tsekkaa myös nyt ympäri. Kuulostaa nyt siltä, että on jotain isoa tulossa.